Moi kaikki! Tänään mä kuvaan teille videon, missä Uno-kortit saa päättää mun meikin. Eli mä otan täältä mun Uno-korteista näitä numerollisia kortteja esim. Jos täältä tulee nyt vaikka 4, niin sit mä laitan meikkivuodet sille 4, 1, 2, 3, 4. Niin kuin silleen. Ja kaikki muitakin meikkejä niin sellaisella tavalla. Niin mä teen nyt tämmösen. Ja jos mietitte, niin mä siis suihkuus mulla hiukset nyt. Ja mä tein mun skincareinkin tossa äsken, niin nyt tehdään enää toi mun meikki. Mä laitan ekana klipsut hiuksiin kiinni, niin tuu meikki hiuksiin. Ja noin. Ekana mä laitan mun primeria ja nyt mä täältä korteista otan jonkun numeron enkä katso niitä. 5. 5 kertaa primeria. Nyt mä otan kaduttaa tätä. Ja nyt mä otan 5 kertaa tätä. Mulla on niinku 2 peiliä, mistä mä katson. Mulla on toi niinku iso peili ja pieni peili. Mä yritän vähän molemmista. 1, 2, 3, 4 ja 5. Tuo oikein tuopisen. Näin. Ja sit mä vielä tuputtelen sen. Tää on ollut aika hyvä tää primeri. Tää on siis tullut joulukalenterista. Niin tää oli aika hyvä. Tää oli aluksi aika tumma, mutta siis kun sen levittää hyvin, niin tästä tulee aika kiva. Ja tää ei näin jää näkymään silleen ihmeellisesti, niin sekin on hyvä. Ja tälleen. Hyvä kun mulla on toi snappiryhmä, kun mun kaverit on siellä. Kun me mennään siis ensi vuonna Markuksen keikalle, niin meillä on siellä suunnitelmia ja kaikkia tällaista, niin mä käyn samalla tässä. Niitä olen kattonut tässä nyt, niin mä yritän keskittyä meikkiin tässä samalla. Noin. Seuraavaksi mä otetaan concealeria. Nyt mä oon taas pakasta taas kortin. 4. 4 kertaa laitetaan sitä. Eli 1, 2, 3 ja 4. Olisi voinut tulla vähän enemmän, mutta ei voi mitään. Nyt vaan taas levitetään tämä tänne. Ja sitten kun mennään ensi vuonna siis sinne Markuksen keikalle, niin mä ajattelin kuvata siitä videon, koska meillä on jo aika hyvin suunnitelmissa, mitä me tehdään siinä keikkapäivänä, niin kuin toi jonotus ja YMS, niin se on niin tarkoitus kuvata. Mä kuvasin tänäkin vuonna helmikuussa keikkavideon, niin ajattelin nyt myös kuvata sen kanssa. Seuraavaksi mä laitan tätä meikkivoidetta. Mulla on 2 meikkivoidetta. Tää on vähän tummempaa ja tää on vaaleampaa, mutta tällä kertaa laitan tätä vaaleampaa. Ja mä laitan sen tällä siveltimellä, niin nyt mä otan taas kortin. Mulla on täällä pöydällä, niin mä en näe näitä. 3. Nyt ei alkaa kaduttaa tätä videoita. Ei voi mitään. Aina siis 3. Eli 1, 2 ja 3. Ja sitten siveltimellä alapuolella. Tuosta nyt ei paljon hiuksia. Näin. Onneksi tätä tuli sen verran, että tän saa koko naaman levitettyä. Ja itse asiassa musta tuntuu, että siveltimää saa paremmin levitettyä tän meikkivoiteen, koska kun laittaa tuolla beautyblenderin, niin jotenkin sekin tulee ihan hyvä, mutta jotenkin taas siveltimää vielä tulee tuplasta paremmin laitettua. Tälleen. Näin tulee vähän parempi. Mä rupesin miettimään nyt, että sitä kun mä menen jonottaa jo 8 aika aamulla, silloin Markuksen keikalle, niin mä rupesin miettimään, että missä mä meikkaan, joudunko mä nyt raahaa mun meikitkin sinne. Mä en nyt paljon mitään tarvitse, concealeria, puuteria, poskipune ja bronzeri ja ripset ja kulmat, niin se olisi siinä. Ja highlighteri, niin mä en paljon tarvitse mukaan näitä. Ja silloin on, no okei, silloin kyllä elokuu, mutta periaatteessa lasketaan kesäksi, niin sitten se olisi. Tästä tuli 10, siis kun mulla on tää beauty blenderi, millä mä yleensä laitan tän meikkivoita, niin tästä tuli nyt
tosi hyvä. Tää levittys paremmin ja tuli tarkempaa. Jotenkin jälki. Tästä useimmin tehdään tälleen. Tai mä eilen kokeilin tätä ja totesin, että tää on hyvä. Ja mulla oli siis sellainen Markus Martinus kassi viime keikalla. Se hajosi se vetskari, sitä pystyi korjaamaan, niin nyt mä joudun ottaa jumppapussin. Tai mun on pakko käyttää jumppapussin. Koska tällä keikalla oppisin sen, että ei kannata ottaa paljon tavaraa, että riittää, että jumppapussissa on tietysti niinku eväät ja tärkeimmät tavarat niinku olennainen, ettei kaikkea ole, niin tulipahan sekin siinä sit opittua. Ja tälleen. Seuraavaksi mä laitan nestemäistä poskipunaa, mikä tulee itse asiassa myös tosta joulukalenterista. Katsotaan kuinka paljon sitä tulee. Toista ei tule paljon, koska jos tästä nyt tulee kortti, esimerkiksi joku 6 tai joku tommonen, niin voin kertoa, että mun puskat on ihan sikapunaiset, koska tota ei tarvitse paljon mittaa laittaa. Mut nyt tällä kertaa mä en voi sillä siellä mitään. Jos tippuu. 5. Mennään sille. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten mulla on täällä toinen suti, niin mä levitän sen sillä. Noin. Ei tästä tullutkaan liian tumma, mitä mä vähän pelkäsin tuossa äsken. Tai itse asiassa hyvä. Seuraavaksi mä laitan mun tätä VHS-puuteria. Et mä eikä laitan mikä tää nyt puuttimen olkoon, mikä oli sit vielä tällä siveltimellä vielä laitan. Sen sitten tasoitan se sille. Ja nyt mä otan taas täältä luvun. Poistettu tota nollaa, koska sitten ei hauskaa enää. Se nimetään siis toi nolla päällimmäisenä, niin nytpä se voitin sen tonne jonnekin. 7. Okei. Okay. Nyt on valkoinen naama. Elikäs 1, 2, 3, 4 ja 5. Näin ja sitten apulapelly. Näin. Näin. Seuraavaksi mä laitan bronzeria. Mulla on tää tosi hyvää, mut nyt mä laitan mun poskiin, se on sivellin. Ja sitten joku luku. Tuosta ei tule mitään iso luku, koska mun naama oli sitä aika tumma sen jälkeen. Sitä mä en halua nyt, niin katsotaan mitä täältä tulee. 8. Oi apua, nyt mulla voisi selottaa. Onneksi mä en lähde tänään minnekään, niin tää ei haittaa mua yhtään. Ja onneksi tää ei ole niin tummaa, vaikka tässä näyttää aika tummalta. Niin ei tää kauhean tummaa, niin pitää laittaa vähän varovaisemmin nyt. 1. Tää joku tämmönen levittyy nyt. Oi kiva. Menee nyt sinne. 1, 2, 3, 4, 5. Joku tämmönen levittyy. 6. Mitäs nyt koko otsaankin sitä sitten? 7. Ja 8. Joku tää ei enää tähän poskiin levittyy kunnolla. Ei itse asiassa kyllä otsaan kautta. Vai kiva. Tää käyttää vähän. Noin. Nyt. Itse asiassa nyt tuli aika hyvinkin. Onneksi siihen kameraan ei näy kuin tumma tää on. Tai tää nyt niin pahan tummalle. Mut kyllä tää aika tummaa. Sieltä se näyttää. Miten näkyy mitään? Ei näyttää ihan vaalealta.
Mut livenä näyttää aika tummalta. Mut ei pahan tummalta näytä. Tää näyttää aika hyvältäkin itse asiassa. Tällainen. Joo. Sitten seuraava. Mä laitan tätä poskipunaa. Mä oon käyttänyt tätä ja tätä. Nää on ollut hyvin nää poskipunat. Niinku tän näköiset. Huomaakin, että mä oon käyttänyt näitä ollut tosi hyvin. Niin mä laitan tätä seuraavaksi. Ja sitten taas korttiin. Jos tulee iso luku, niin sitten ei tarvitse miettiä, että on punastunut vai ei. Kukaan ei voi kysyä, että onko punastunut vai en, koska mulla on poskipunaa sitten. 2. Se on aivan loistava. Eli 2. 1. 2. Joo. Oho, nyt tuli kyllä paljon. No ei voi mitään. Seuraavaksi mä laitan highlighteria. Ja sitten katsotaan mitä korttiluku tulee seuraavaksi. Ja hyvä, kun joka kerta sekoitan tän, niin ei tästä tule ihan iso luku. 9. Voi apua. Nyt mä ainakin hohdan loppupäivä. Kello on siis 3 päivällä ja mä meikkaan täällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. Noin. Sitten mä vielä ajan ton Beauty Blenderin kanssa levitän se vielä silleen. Että tasoittaa hyvin, koska toi sivelin ei suostu tasoittamaan sitä ikinä, niin sit mä aina täällä Beauty Blenderin laitan sen. Koska tää sen tasoittaa, niin tää on silleen hyvä. Nyt tulee ehkä se pelottavinoisuus, eli kulmat. Mulla ei entuudestaan jo paksutetummat kulmat, niin sit vielä kulmakynällä tästä vielä. Niin toista tuu iso luku, koska sit nää on tummat. Ja mulla on viimitteeksi ollut 7-luokalla tai 8-luokalla viimitteeksi. Ihan sairaan tummat, niin nyt mä en halua semmosia nyt tällä kertaa. Sormet ristiin nyt, ettei tuu. Jos tulee, niin ei voi mitään. Seitsemän. Mä alan jo katumaan tätä ideaani. Mä oon yli joka klipissä sanonut, että mä kadun tätä. Et tuleepa ainakin pari kertaa sanottua sekin sitten se. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Noin. Ja laittaa sitä. Mä laitan kulmakeeliin oma kortti tästä, kuinka laitan kulmakeeliin. Eli kortti tuolta. 6. No se ei oo paha. Eli mulla on tätä. Laitan sitä. Eli 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Noin. Tässä ei näytäkään tumman, mutta tässä kamerassa näyttää ihan aika tummalta. Mutta kun katsoo liveenä, niin tää ei ole niin tumma. Tää on oikeastaan aika hyvä. Mä en nyt tiedä, miksi se näyttää kamerassa tummalta. Ei voi mitään. Seuraavaksi mä laitan puuteri tähän silmien alle. Eli aina jos mulla jää puutereista tämmösiä vähän tuonne reunoihin, niin mä yleensä käytän sen näihin silmien alusiin, niin ei mene hukkaan. Niin nyt seuraavaksi. Mä voin tätä laittaa. Tälleen niin paljon väliä, että kuinka paljon tätä tulee, niin nyt on niin paljon merkitystä, että tuleeko iso vai pieni luku. Yksi. Nyt pistetään vaan 1. Et toisen silmään tulee vaan 1. Kiva. Mutta ei se haittaa. Eli 1. Noin. Siinä se 1 oli. Olisin toivonut jos 2. Tai 4. Se olisi hukkaan. Hyvä, mutta
Nyt en voi sillä mitään. Seuraavaksi laitetaan luomiväriä, niin mä käytän luomiväriä. Tää on hyvä, niin mä käytän nyt sitä ja joku luku siellä. Ja tässä ei ole väliä, että mikä tulee, koska tää ei ole semmoista tummaa tai vaaleita, niin nyt otetaan täältä joku luku taas. Kiva, kun on yhdessä silmässä mä puuterin. Mua jotenkin se häiritsee. Ja nyt muutenkin, kun mä peisketän tarkemmin, niin tää meikki ei ole kunnolla. Tää niinku bronseri ja poskipuna ei ole kunnolla levittynyt. Tää poskipuna on ihan hyvin, mutta bronseri nyt ei ihan ajanut asiansa oikein kunnolla. Et yleensä se kyllä levittyy aika hyvin. Mä en tiedä nyt, miksi se nyt voinut levittyä, mutta ei voi mitään. 9. 9 kertaa laitetaan luomiväriä. Selvä. No niin. Eli tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. Noin. Eikä tule liikaa. Eikä näe kamerassa mitään. Kaikki näyttää niin vaalealta tässä kamerassa katsottuna. Niin, mun on ihan turha tässä tulla näyttämään, kun ei näy mitään. Kun livenä katsoo, niin tää on tämmönen, no ei mikä ihan sairaan tumma, mutta ei vaan sairaan vaalea, että se liikaa. Seuraavaksi mä laitan setting sprayn ja sitten taas joku luku, että kortti enemmän väärin. Ne kortit tämän käyttö, niin mä laitan ne tuohon toisella puolella pöytää ja näen tässä vieressä nämä käyttämättömät kortit. Ja mä en niinku oo käyttänyt, onko ne jotain erikoiskortit vai mitä ne on, niin niitä mä en nyt ottanut tähän tällä kertaa. Yhden kerran settispreitä. Selvä. Eli miten mä tätä saan kokonaan? Joku 5 minuuttia pakittaa, ettei ihan kaikki pakata. Oiri. Sitten tuli niinku tähän kohtaan pelkästään. Ei ihan kaikkea mennyt. Joo. Ja sitten vielä ripset ja huulet. Eli seuraavaksi mä taivutan mun ripset ja laitan 2 ripsariin. Mä laitan tätä ripsaria ekana, sen jälkeen mä laitan tätä ripsaria. Mutta ekana katsotaan, että kuinka monta kertaa mä taivutan mun ripset. Onko se nyt mikään feitä, koska jos mulla teki ripset. Tai no, toivottavasti nyt ei lähde. Otetaan joku luku siihenkin nyt sitten. Vaikka välttämättä ei olisi tarvinnut ripsien taivuttimesta ottaa mitään lukua, mutta mä teen. Et joo. 6. Okei, molempia siinä niin 3 siis. No niin, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noin. Jos joku naurun ääni tai joku kuuluu, niin mun iskan orsistuu jotain äitin kanssa, niin jos mietit, että se kuuluu tästä, kun keskittyminen äsken vähän loppusta, tai ripsiä, että äänittää, tuliko nyt se 6 vai tuliko enemmän, niin jos rupesin tässä äsken vähän miettimään samalla, niin aika hyvin kuului siis äänet tuolta, niin toistaiseksi nyt niin pahasti häiritse. Seuraavaksi mä laitan tätä ripsaria ekana. Mulla on kyllä, nämä molemmat itse ripsarit on loppuus, mulla on tuolla uudet odottamassa käyttöönottoa, mutta mä käytän nämä nyt loppuun, niin nyt otan tällä jonkun luvun tästä. Mä yleensäkin laitan ripsaria ihan mukavan määrän, niin nytkään ei niin paljon väliä ole, mikä tulee täältä. Niin, joo. Mä olen koko ajan katsonut tonne, vaikka pitäis katsoa tonne. Tajusin nyt tässä kuvatessani. Mä oon melkein meikin valmiiksi, nyt mä tain tämmösen asian. Joo, nyt taas kattasin. No, eipä nyt mitään silleen. 9. Okei. Elikkäs kiva tulla peiliin vähän. Voitan paremmin. Elikkäs. Menis noin 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8 ja 9. Näin. Eikä tulisi pahan näköistä jälkeä edes. On itse asiassa aika hyväkin. Ja sit vielä mä laitan tätä ripsaria. Nämä molemmat on siis ei vedenkestäviä. Koska mä en voi käyttää vedenkestäviä ripsaria, koska mä en saa niitä millään muuten pois. Niin pitää olla ei vedenkestäviä. Nyt otetaan joku hyvä luku. Täältä taas joku hyvä luku. Olisi pitänyt vähän ylemmäs tuohon yhteen ripseen. Tähän vasemmanpuolimmaiseen, niin olisi pitänyt vähän laittaa enemmän, mutta tuohon yhteen kohtaan, mutta ei voi mitään. 4. Okei. Pistämme 4 kertaa. 4. 1, 2, 3 ja 4. Noin. Siinä on. Tuli tässä aika hyvätkin. Tai sitten mä tein vaan ne rauhallisemmin tällä kertaa, niin siksi tästä oli paremmat tällä kertaa. Seuraavaksi mä teen huulet. Mä laitan ekana huulipunaa, tämmöstä aika vaaleanpunasta. Ja sitten mä vielä laitan päälle huulikiltoa. Tää on ehkä tässä kamerassa vähän harmaalta, mutta oikeesti tää on sitten tämmöstä sinistä. Nyt, koska mulla ei nyt ole sitä pinkkiä, koska pinkki loppus. Toi pinkki huulikilto, nyt mennään sinisellä sitten. Eli jätetään nyt huulipunalle joku luku. Seuraavaksi. Kaksi kertaa. Okei, tää on ihan hyvä, koska tulee vain ylä- ja alapuolelle, niin ei tarvitse sen enempää miettiä. Eli 1 ja 2. Noin. Ja sitten seuraavaksi lisätään huulikilto. Ja sitten taas joku luku. 6. Okei. Menemme 6. Eli 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Näin. Eli tässä on tää mun meikki. Tästä tuli tosi kiva. Aina mitä tänä pois noita lipsut, mutta no se ei tässä tilanteessa nyt haittaa. Tästä tuli oikeesti tosi kiva meikki. Mä tykkään tästä. Ei tullut mitään liikaa eikä liian paljon. Tuli sopivan verran. Tämä video on lopuillaan, niin kiitos kun katsoit tätä videota. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!